Kaikkea. Älä niin kaukaa, että sä osut niin kaukaa. Luotto on kohdalla. No niin, mihinkä naama? Ei mihinkään No niin, ja sit lasketaan kaikki 3 alaspäin, sen jälkeen teloitetaan Jarppi. Okei, Jarppi, haluatko sä ite huutaa? Odota. Eli tämähän voi niinku pesäpalloon verrata tätä nyt tykin kuulaa. Älä sihtaa pää. Oh. No niin, lasketaan 5 alaspäin, niin mäkin kerkeän kusta housuun. 5, 4, 3, 2, 1, nyt! Miten se on edelleen hauska, kun kaveriin sattuu? Ja mun onneksi täällä pystyy ampumaan vaan kerran. Mä en ymmärrä, minkä takia aina pitää suostua. Mutta hei, jottei Jarno pääsi yhtään se helpommalla, niin läsäytetään senkin naama turvaksi. Jätti kuminauhalla. Tää on ihan perussettejä, ne käyttää paljon